Eli tervetuloa Zenergian järjestämään webinaariin, ja tänään meillä tosiaan on aiheena tasakattojärjestelmät ja millaisia ratkaisuja Zenergialta siihen löytyy. Ja se, että tosiaan me ollaan Zenergia, me ollaan pohjoismainen aurinkosähkön, sähköauton lataukseen ja energiavarastoihin erikoistunut tukkuliike, ja toimitaan tällä hetkellä Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa. Ja meidän toimintatapa on se, että tosiaan me ollaan niin kuin tämmöinen tukkuliike, eli hallitaan niin kuin toimitusketjua, se on meidän yksi osa-alue, mutta sen lisäksi meillä on näitä koulutuksia ja sitten vielä teknisen tuen tiimi erikseen, joka auttaa tarvittaessa pulmatilanteissa, mutta puhutaan siitä vaikka myöhemmin. Ja tosiaan tasakattojärjestelmät liike- ja tuotantotiloihin. Se, että toivottavasti varmistetaan nyt vielä se, että dia vaihtuu, koska koskaan ei tiedä näistä. Niin on tämän päivän aihe ja millaisia ratkaisuja meillä on tarjolla siihen. Mä oon tosiaan Kalle Salli ja mä oon Zenergialla myyntipäällikkönä ja sen lisäksi vastaan täältä meillä niin koulutustoiminnasta ja sitten myös tuo teknisen tuen palveluita kuuluu mun työnkuvaani, eli vähän joka paikassa mukana. Tämän päivän aihe käsitellään hiukan inverttereitä, kenen valmistajan tuotteita meiltä löytyy, sitten mitä aurinkopaneeleita meillä on tarjota projekteihin, sitten kiinnitysjärjestelmät, hieman käydään läpi erilaisia tuotantomallinnuksia ja niiden vaikutuksia ja eroja, ja sitten muutamat kustannusvaikutuslaskelmat, millaisia vaikutuksia saadaan erilaisilla järjestelmillä. Sitten hiukan käydään vielä läpi, että mitä meidän tekniseltä tuolta saa sitten apuja. Ja tosiaan niin kuin tuotteet käydään sillä tavalla läpi, eli käydään jotain osa-alueita hiukan tarkemmin läpi, esimerkiksi kiinnitysjärjestelmää käydään hiukan tarkemmin läpi, koska se on elementti, mikä on myös suuri töisin asentaa, ja se myös varmasti niin kuin teitä kiinnostaa, että millaisia ratkaisuja sinne on ja millaisia hyviä puolia. Tosiaan inverttivalikoima, mitä meiltä löytyy tämän tyyppisiin kohteisiin, löytyy usealta valmistajalta. Huawei, Growatt, SAJ, Ferroamp ja Fronius käytännössä on ne mallit, mitä meiltä löytyy varastosta eri kokoluokissa. Ja se, että vähän kohteesta riippuen tietysti ja millaisia toiveita siellä esimerkiksi loppuasiakkaalla on, että halutaanko eurooppalaista ynnä muuta, niin löytyy vaihtoehtoja. Tässä nyt ensimmäisenä otetaan hiukan Growattia. Se on kuitenkin yksi maailman suurimmista valmistajista, kenen kanssa ollaan nyt tehty yhteistyötä ja kenen inverttereitä kohteisiin ollaan toimitettu niin pienempiin kuin isompiin kohteisiin. Growattilta löytyy aika laaja kattaus, erilaisia eri kokoluokan malleja, eli sieltä löytyy erilaisiin kohteisiin ratkaisu. Ja tosiaan näissä on se, että saadaan niin kuin optimoitua aika hyvin, koska näissäkin inverttereissä on useita MPP-trackereita ja sitä kautta saadaan niin kuin string layoutti aika niin kuin monipuolisesti tehtyä. Ja sen lisäksi näissä on hyvät suojaustoiminnot jo itsessään, eli löytyy esimerkiksi toi valokaarisuojaus vakiona näistä laitteista, mikä on ihan hyvä mainita, eli se katkoo vikatilanteessa sitten. Sitten sen lisäksi myös tämä niin kuin huoltotoiminto ja valvontatoiminnot, eli näistä löytyy esimerkiksi toi IV-käyrän tarkkailu, ja se tarkkailee sitä automaattisesti koko ajan, että mitä siellä niin kuin stringitasolla tapahtuu.
Ja tosiaan se, että yksi osa-alue invertereissä on se, että miten niitä hallitaan ja miten ne järjestelmät siellä kommunikoi verkkoon ja miten sieltä saadaan tietoa ulos. Ja sehän niin kuin näissä isommissa kohteissa on aika tärkeää, että se tieto löytää tai tietoa pystytään tarkkailemaan ja saadaan sitä dataa sieltä, että miten se voimalla käyttäytyy, että ei tule mitään tuotantotappioita ynnä muita, koska kuitenkin tämän isommissa kohteissa puhutaan isommista investoinneista. Sitten se, että miten se kommunikaatio tapahtuu, niin siihen on erilaisia välineitä ja laitteita. Ja tosiaan jos kohde on vaikka semmoinen, että sinne ei saada mitään FiFi-yhteyttä tai reitittimiä ynnä muuta, niin löytyy 4G dongle tai Shinea tässä tapauksessa, millä saadaan sitten liitettyä ne verkkoon. Ja sitten jos tehdään useamman inverterin laitekonfigurointeja, niin sieltä pystytään sitten ShineMasterilla ja Smart Energy Managerilla niin luomaan semmoisia isompia yhteyksiä niiden invertereiden välillä. Ja sen lisäksi sieltä löytyy verkossa selainpohjaisia managerointiohjelmia, mistä sitten pystytään seuraamaan niitä tuotantoja. Sitten nykypäivänä tietysti tietoturva on hyvä asia mainita, ja Crovatilla se oli erikseen mainittu, että tosiaan se, että heidän datakeskuksensa sijaitsee Euroopassa, Frankfurtissa, Saksassa, ja se serverit on siellä sitten, ja ne on GDPR mukaisesti suojattu. Eli se on semmoinen asia, mikä voi jotain toimia kiinnostaa, eli missä nämä serverit sijaitsee. Ja vaan ottanut esimerkin tästä yhdestä mallista, eli tosiaan Crovatin mallisto kattaa ihan tuolta käytännössä 3 kilowatista aina yli 100 kilowattiin asti, eli sieltä löytyy eri kokoluokkia väliltä. Ja tosiaan se, että nämä isomman pään inverteritkin, niin ne on IP66 suojattuja, eli ne voi asentaa tuonne ulkotiloihin ja ne on vedeltä ja pölyltä jo valmiiksi suojattuja. Ja tosiaan niin kuin tuossa alkuun mainitsin, niin näissä on useita MPP-trackereita, eli se on aika joustava se suunnittelu, miten se pystytään toteuttamaan sinne kohteisiin. Ja se, että toiminta on kuitenkin niin kuin stringitasolla pystytään tekemään suht isoja stringejä, koska virrat on, jännitteen kestot on hyviä ja sitä kautta saadaan sitä hyötyä. Sitten toisena, minkä tässä näin erikseen mainitsen, on tosiaan Huawei, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, ja sieltähän löytyy myös ratkaisut niin pieniin kuin isoihin kohteisiin, ja sitten tosiaan niin kuin Huaweilla vielä erikseen voi mainita sitten sen, että siellä on sitten, jos ruvetaan puhumaan isommista monen megawatin kohteista, jota voi myös olla tasakattoasennuksissa tänä päivänä, niin sieltä löytyy sitten ratkaisut ihan muuntajatasolle asti. Eli Huawei pystyy toimittamaan myös muuntoaseman, koska sitten sieltä löytyy isomman pään invertereitä, mitkä on yli 300 kilowattisia, niin ne on sitten toimii 800 voltin jännitteillä, niin siellä tarvitaan sitä muuntamoa monesti. Ja tosiaan löytyy ratkaisuja eri kokoisiin kohteisiin. Ja tosiaan se, että samalla lailla oikeastaan, että se kommunikaatio pystytään suorittamaan erilaisilla tavoilla, eli saadaan ihan dongleja, ja sitten useamman inverterin konfiguraatioissa, niin sitten Smart Locker on se väline, millä päästään kiinni niihin invertereihin ja saadaan se kommunikaatio toimii paljon kivuttomammin. Mutta tosiaan se, että näistä löytyy erilaisia Modbus-ratkaisuja, millä saadaan sitten tarvittaessa sen kautta kommunikaatioon, taloautomaatioon ja saadaan niin kuin sitä kautta erilaisia toimintoja. Esimerkiksi yksi kohde oli, missä on ollut aggregaatti, tämmöinen
palvelutalo, niin siellä Modbussin kautta otettiin ohjaus, ja että se sammuttaa inverterin silloin, kun se aggregaatti käynnistyy. Eli semmoiset funktiot on niin kuin hyvä huomioida niissä kohteissa, mitä siellä näkyy. Ja tosiaan tässä vielä maininta tuosta Smart Lockerista ja siitä, että sillä tosiaan saadaan vaikka 80 inverteriä liitettyä yhteen ja kommunikoimaan keskenään. Eli pystytään rakentamaan suuriakin kokonaisuuksia. Sitten Huaweilla, koska sieltä löytyy myös nuo optimoijaratkaisut, niin pystytään tekemään tämmöisiä hieman erilaisia yhdistelyitä, eli tosiaan pienempään inverterit, ja nyt alkaa olla jo tuolla 30 kilowattiseen asti, niin saadaan optimoijia lisättyä uusissa malleissa, niin jos on semmoisia kohteita, missä on niin kuin näitä varjovaikutuksia, mikä on lyhytaikaisia, mitä halutaan kompensoida, niin pystytään liittämään näitä optimoijia lukevia invertereitä sinne mukaan ja saadaan sitä kautta niin hyötysuhdetta niihin järjestelmiin lisää. Sitten tosiaan se, että mikä oli jo tuossa Crowatissa, niin Huaweissakin nyt tosiaan mainitsen sen, että siellä on tosiaan tämä valokaaren tunnistustoiminnot löytyy näistä automaattisesti ja se ne seuraa sitä. Eli saadaan niitä vikatilanteita sieltä pois, koska ne inverterit tutkii koko ajan sitä toimintaa. Sitten tähänkin otin mainintana tosiaan tuommoisen 100 kilowatin inverterin, mikä on ollut näissä isommissa kohteissa aika yleinen malli. Ja tosiaan sieltäkin löytyy useita MPP-trackereita, mikä taas mahdollistaa sen laajan stringin suunnittelun sinne kohteisiin ja saadaan niin kuin eri kulmille ja eri suuntiin niitä rakennettua tarvittaessa. Ja sitten tosiaan täältäkin löytyy stringitason managerointi ja sitten vielä toi IV-käyrän niin kuin diagnostiikka, mitä se tekee. Eli havaitaan ne mahdolliset paneeliviet ynnä muut sieltä stringeistä. Sitten tosiaan mainintana, jos haluaa niin kuin invertereistä, energiavarastoista, sähköautolatureista Huawein osalta lisätietoa, niin mainitsen tässä kohtaa, että tosiaan meillä on Huawein Photomatein kanssa Road Tour, ja tuossa näkyy 30. ollaan Helsingissä, ja sitten 10.10. Tampereella ja 12.10. Turussa, niin sinne on ehdottomasti tervetulleita ja voi ilmoittautua tuolta zenergia.fi kautta koulutuskautta niihin, jos haluaa sitten vielä syvempää tietoa, että mitä kaikkia hyötyjä sieltä löytyy sieltä inverteristä. Sitten mennään aurinkopaneeleihin, ja tosiaan se, että tuommoiset perinteiset string-inverterit on siinä mielessä niin kuin monipuolisia tämmöiseen isompaan kohteeseen, että siellä ei monestikaan se paneeli sitten muodostu ongelmaksi, ja siellä pystytään aika joustavasti käyttämään erilaisia paneelimalleja ja saadaan ne stringit tehtyä aika hyvin, ettei tule mitään rajoituksia vastaan. Tosiaan meillä on myös useita valmistajia, kenen kanssa ollaan tehty yhteistyötä. Longi, Trina, Ryzen, uusina on oikeastaan Aiko ja Tongwei, sekä sitten Dualsun-paneeleita löytyy myös meidän valikoimista. Ja tosiaan ehkä niin kuin tämmöiseen isompaan projektiin, niin varmasti tällä hetkellä Longilta ja Ryzenilta löytyy, mitä tässä käydään hiukan läpi. Ja halusin tähän esitykseen ottaa hiukan esille Longin Himo 6-sarjaa, koska niin kuin se on Longin omaa teknologiaa, millä se on tehty. Eli käytännössä tämä Explorer-malli on se, mitä meiltäkin löytyy varastosta tällä hetkellä ja mitä toimitaan. Niin siellä on tosiaan tämä HPBC-teknologia, millä se on toteutettu. Eli se on Longin omaa teknologiaa, eli se ei ole käytännössä tämmöistä N-tyypin paneelia, niin kuin nyt tässä
nykypäivänä ollaan niin kuin tullut markkinoille. Mutta tosiaan sieltä löytyy isompaa paneelimallia ja sitten pienempää. Ehkä niin kuin, mitä meiltä nyt niin kuin näihin projekteihin tarvitaan, niin se on käytännössä 430, 425 paneelia, eli pienempää kokoluokkaa, mikä tuossa näkyy. Ja tosiaan moduulitason hyötysuhteeseen päästään aika korkealle, eli käytännössä päästään samoihin lukemiin hyötysuhteessa, mitä näillä N-tyypin paneeleilla päästään. Ja se, että mihinkä se perustuu, niin Longi, koska he valmistaa niin kennon itse kuin moduulit itse tai paneelit itse, niin siellä kehitystyötä tehdään kovasti ja sitten tosiaan tällä HPPC-teknologialla, mitä se hieno termi tarkoittaa, niin se tosiaan ollaan saatu tuon kennon rakenteen avulla hiukan paremmin niin kuin valon imeytymistä matalissa valaistusolosuhteissa siihen paneeliin, ja sitten se, että ne saadaan sinne paremmalla hyötysuhteella talteen. Ja tosiaan se, että kun puhutaan aina aurinkopaneelijärjestelmässä pitkäaikaisista hankinnoista, investoinneista, niin tosiaan yksi elementti on se, että aurinkopaneelin sisällä niin sen kennon kiinnityksellä ollaan haluttu tässä IMO 6-paneelissa pienentää niitä kennoon kohdistuvia rasituksia ja sitä on sitä kiinnitystä parannettu ja sitä on saatu huomattavasti niin kuin vähemmällä rasituksella kiinnitettyä sinne paneeliin. Sitten yksi asia on se, että miten paneelit käyttäytyy eri lämpötiloissa. Ja tässä tapauksessa tosiaan se, että tämä HIMO 6-paneeli, niin sen hyötysuhdetta on saatu parannettua lämpimissä olosuhteissa. Eli aurinkopaneelihan se, kun se lämpenee, niin se hyötysuhde laskee siellä. Eli se on, miten se vaan se paneeli toimii. Ja tosiaan tässä HIMO 6 sitä on parannettu, eli lämpöisissä olosuhteissa se tuottaa pikkasen paremmin kuin aikaisempi versio. Ja tosiaan se, että muutama prosentti saatu paremmin hyötysuhdetta myös sieltä, kun ollaan niin kuin matalissa valaistusolosuhteissa. Mistä nämä erot tosiaan niin kuin muodostuu, niin vanhempi malli HIMO 5, mikä oli myös hyvä paneeli, niin sinne on pienistä muutoksista ne hyötysuhteen parannukset siellä sitten tapahtuu. Eli tosiaan se, että vanha malli ja on se, että siellä oli tavallaan tämä ensimmäisen vuoden pudotus oli 2%, kun sitten nyt tällä uudella himolla se on pelkästään 1,5%. Ja samoin sitten se vuotuinen tavallaan kuluma, niin vanhassa mallissa on 0,55, kun sitten tässä HIMO 6 on 0,4. Ja tämä on itse asiassa, jos ei niin kuin ole vertailu esimerkiksi näitä N-tyypin paneeleita, niin tämä on se merkittävin ero, mistä se suurin ero P- ja N-tyypin paneelin välillä tulee, on näistä vuotuisista pudotuksista, mihinkä se parempi hyötysuhde siihen perustuu. Ja tosiaan tässä näkyy tuon vanhemman HIMO 5, eli se on se tehontuottotakuu vielä 25 vuoden päästä, ne lupaa 84,8, kun tosiaan tällä uudella HIMO 6-sarjalla se on 88,9. Ja siinä puhutaan sitten niin kuin muutaman prosentin erosta siihen N-tyypin paneeliin, eli se on aika pieni. Ja sitten mikä niin kuin paneelin kustannus on, niin sitten semmoista kokonaishyötysuhdetta voi miettiä sitä kautta. Eli puhutaan HIMO 6 osalta laadukkaasta paneelista, mikä tosiaan kestää. Ja sitten tässä on meidän verkkokaupasta vaan muutamat maininnat. Eli tosiaan tuossa on tuo 425 ja 430. 430 on varmasti tällä hetkellä enemmän.
Mutta me ollaan sovittu Longin kanssa se, että tosiaan projektikohtaisesti niin myös näihin white backseat-malleihin pystytään sitten saamaan sieltä 25 vuoden tuotetakuu myös. Eli niistä on normaalisti 15 vuotta, mutta sitten saadaan sieltä projektikohtaisesti myös 25 vuoden tuotetakuulla olevat paneelit. Eli jos sillä on sinne niin kuin loppuasiakkaalle ja sinne kohteisiin merkitystä. Et noihin full black-malleihin näistä, niin siihen tuli kaikkiin se 25 vuoden takuu, myös tuotetakuu. Ja tosiaan tässä vielä datalehti, eli paneelihan on kooltaan toi reilu 1700 kertaa 1100 suurin piirtein, eli puhutaan tuommoista niin pienemmästä paneelista. Hyvällä hyötysuhteella toimiva paneeli. Eli voi sanoa, että niin kuin aika hyvä projektipaneeli ominaisuuksiltaan. Sitten toinen paneeli, mikä otan tähän nyt esille liittyen näihin projekteihin, tosiaan meiltä löytyy Ryzen 400 paneelia, sitä meillä on ihan hyvin varastossa, ja se on, minkä takia se on tähän nostettu, niin se on hinnallisesti projekteihin varsin kilpailukykyinen paneeli, eli sitä voidaan laskea sinne ja mielellään katsotaan niin kuin isompiin kohteisiin sieltä vaihtoehdot. Varsin toimiva paneeli, 15 vuoden tuotetakuu, tietysti 25 vuoden tehontuottotakuu ja ollut oikeastaan hyviä kokemuksia. Ja se on hyvän näköinen, kun se on ihan täysnostopaneeli. Sitten mennään tähän kiinnitysjärjestelmään ja täällä tulee nyt sitten jonkin verran kalvosulkeista, koska tässä on semmoisia elementtejä, mitkä vaikuttaa siihen kokonaisuuteen niin paljon. Tosiaan ne, mitä meiltä on tarjota näihin tuotanto- ja liiketiloihin tarkoitettuihin järjestelmiin, isompiin tasakattokohteisiin, niin tosiaan löytyy Van der Valk ja sitten lisäksi Oriman kanssa tehdään myös yhteistyötä. Otetaan Orimaa hiukan ensin. Tämä on pikkasen lyhkäisempi esitys. Siellä tosiaan Orimalta löytyy Alpha, tasakattokiinnitysmalli, ja se on tuommoinen etelään suunnattu tai yhteen suuntaan suunnattu järjestelmä. Se voidaan tosiaan tehdä niin kellovana painotettuna, tai se voidaan ruuvata betoniin, jos on betonikattoja, tai sitten se on tuo SolarWrap-kiinnitys, eli liimattava, jos halutaan välttää niitä painoja. Eli se on muutamasta komponentista tehty 15 asteen kulmalla suunnattu järjestelmä. Kiinnitys tapahtuu lyhyiltä sivuilta ja varsin yksinkertainen rakenne, eli alfa double ja alfa single, mistä se koostuu, ja niitä laitetaan peräkkäin sinne ja kiinnitetään paneeli. Tosiaan saadaan tehtyä painolla, ja painot voidaan asentaa tuonne jalkojen alle, tai sitten tuohon tuulipeltiin pystytään laittamaan nuo kivet. Ja siellä on pystytään kaapeleita kuljettamaan tuolla jalkojen sisällä tai sitten tuolla takapellin. Takapellin alla on tuommoinen ura, missä saadaan myös kaapeleita kuljetettua. Ja kiinnitys tapahtuu nopeasti noilla Click Easy Rail -pikakiinnikkeillä. Ja tosiaan Orima on tehnyt näihin myös tiettyjä testejä liittyen tuulikuormiin ynnä muihin, niin sieltä löytyy sitten myös tämmöiset sertifikaatit. Ja sitten Orima on ehkä se, että se on tunnettu tästä SolarWrap-kiinnityksestä, eli se, että ne liimataan ne paneelit, ettei sinne tule mitään ylimääräistä painoa tai muutakaan reikää siihen kattoon. Ja tosiaan SolarWrap on tehty testaukset siitä, että siellä on tietyt vetolujuudet, mitkä ne kestää. Ja aika simppeli, eli siihen tulee tämä kiinnityslevy ja sitten bitumikermi, mikä liimataan siihen päälle, ja sen jälkeen se kiinnitetään tuohon
double tai single rakenteeseen. Ja tosiaan tämän etu on se, että se on varsin kevyt ja saadaan myös näille pehmeille katoille tarvittaessa joku ratkaisu. Ja sitten meilläkin kun sataa lunta, niin se, että tuolla keskijalalla saadaan tarvittaessa varmistettua se, että se paneelin lumikuormakesto on hieman parempi. Ja saadaan semmoista mielenrauhaa siihen, että se paneeli ei sieltä taivu. Sitten mennään Van der Valkiin ja tosiaan tästä nyt tulee aika paljon tietoa. Ja tämä liittyy vähän siihen, että kun käydään noita tuotantomallinnuksia läpi, että millaisia ratkaisuja sen avulla voidaan sitten hyödyntää. Ja tosiaan Van der Valk on hollantilainen toimija, ketkä on toiminut useamman vuoden tässä tasakaattojärjestelmässä ja toimittanut todellakin isoja kohteita maailmalle. Eli sieltä löytyy kompetenssia erilaisiin järjestelmiin. Eli sieltä löytyy tosiaan myös ratkaisut isoon ja pieneen kohteeseen, mutta tosiaan he on varsin hyvä järjestelmä, jos puhutaan oikein isoista järjestelmistä. Ja se perustuu siihen, että se on kustannustehokas ja sitten se on panostanut myös siihen asennusnopeuteen, että se saadaan mahdollisimman hyväksi. Perusmallit Valk Pro löytyy 10 asteen kulmalla niin sanottu eteläasennus ja sitten 10 asteen itä-länsi. Ja sitten paneelit saadaan myös asennettua pystyyn samalla lailla etelä- ja itä-länsi-asennuksessa. Ja sen lisäksi löytyy tuo Max, mistä mainitsen sitten joka myöhemmin, mikä sen tarkoitus on. Mutta tosiaan tuo 10 astetta on niin kuin vakioversio. Heitä löytyy myös 15 asteen kulmalla oleva järjestelmä, missä saadaan sitten tietysti pikkasen parempi tuotantoa, mutta se on hinnallisesti hieman kalliimpi tai ihan voi sanoa merkittävästikin kalliimpi, koska se ei ole niin sanotusti vakioratkaisu. Mikä Van der Valken etu on, niin tosiaan se, että se komponentit on varsin pieniä tai niitä on vähän. Ja se, että on myös haluttu keskittyä siihen, että millaisia ne on kuljettaa, koska kuitenkin kaikki komponentit tarvii nostaa sinne katolle ja se, että ne on saatu pakattua semmoiseen muottiin, että ne on järkevissä erissä tarvittaessa ja ne pystytään nostamaan sinne järkevästi. Mutta tosiaan niin kuin minimimäärä komponentteja, mitä tarvitaan tämmöiseen eteläasennukseen on 9 kappaletta. Ja tosiaan, jos mennään sitten itä-länsi-asennukseen, niin siellä tarvitaan enää 7 komponenttia. Eli aika pieni. Ja tämä on mielestäni hyvä kuva, koska tässä näkyy se, että tässä on tehty hiukan tämmöinen niin kuin hybridiratkaisu, tai sitten se on ollut kallistukseltaan semmoinen, että se on lisätty myös tuommoinen liimattava kiinnike. Tämä on myös todennäköisesti pultattu tuonne kattorakenteeseen, eli se todellakin pysyy siellä. Ja nämä on nyt englanniksi, en ole halunnut muuttaa, etten muuta virallista asiaa, mutta se, että tosiaan niin kuin mainitsin, niin he on halunnut panostaa siihen, että se asennusnopeus olisi mahdollisimman tehokasta, sillä onhan se, jos puhutaan niin kuin suurista paneelimääristä, niin jos puhutaan vaikka 1000 paneelin asennuksesta ja jokaisessa paneelissa säästää 1 minuutin, niin se on 1000 minuuttia ja sehän tarkoittaa jo 16 tuntia tai yli 16 tuntia säästettyä työaikaa. Eli se on ihan isoissa määrissä niin kuin pienet erot ja pienet kehitysaskeleet siellä asennuksella voi säästää aika paljon aikaa. Ja tosiaan se, että keski- ja päätykiinnikkeet sopii universaalisti käytännössä tällä hetkellä melkein kaikille paneelimalleille, mitä on markkinoilla, eli se on aika laaja 28-50. Sitten se, että
Myös löytyy ratkaisuja korkeille katoille. 25 metriin asti on tavallaan, heitä löytyy laskentaohjelmasta ja sen jälkeen sitten pitää laskettaa heillä, että mikä se kiinnitystapa on siellä. Tosiaan komponentit on metallia ja sitä kautta saadaan se maadotuksen jatkuvuus sinne koko järjestelmään, että siellä ei ole muovisia komponentteja välissä. Ja tosiaan painoja pystytään katsoa hiukan eri tavalla, niiden asettelua ynnä muuta, ja niitä on sitten tuulitunneleissa testattu, että mitkä on ne todelliset kestot, koska eihän järjestelmät tarvitse tosiaan painoa muuta kuin sen tuulen takia. Sitten hiukan vielä komponenteista tarkemmin, ja tässä on aika hyvä kuva. Tässä on itä-länsi-asennus ja aika iso kenttä on siinä työn alla. Ja painoja pystytään tosiaan jakamaan. Täällä on tehty hiukan tämmöinen erilainen ratkaisu, eli tänne on lisätty näitä jalkoja, mitä sitten pystytään projektikohtaisesti myös suunnittelemaan, niin saadaan noita kiviä aseteltua niiden päälle. Mutta tosiaan, miten se asennus ja komponenttien asettelu tapahtuu, on se, että tosiaan nämä keski- ja etu- ja takajalat, niin ne ilman työkaluja pystytään kiinnittämään noihin kiskoihin, ja noihin kiskoihin on merkitty paikat, on se sitten landscape- tai portrait-asennus, eli landscape on vaaka-asennus ja portrait on pystyasennus, niin sieltä löytyy niistä kiskoista valmiit merkit, mihin ne jalat kiinnitetään, eli niitä ei tarvitse sieltä erikseen etsiä sieltä kiskoista. Tosiaan niiden asennus tapahtuu ilman työkaluja. Ja sen jälkeen tulee tosiaan nämä jalat, ja näitä jalkojen avulla saadaan se koko järjestelmä irti katosta. Ja Suomessa siitä ei varsinaista vaatimusta, mutta esimerkiksi Saksassa ja Ruotsissa on sellaisia vaatimuksia tullut, että se järjestelmä pitää olla katosta irti, että se ei haittaa veden kulkua siellä katolla, eli sinne ei jää vedet seisoo. Eli näiden jalkojen avulla, kun se on saatu irti sieltä kattorakenteesta, niin se on tavallaan esteetöntä se veden kulku siellä ja ne kaadot säilyy siellä katossa oikeanlaisena. Ja tosiaan täältä löytyy ihan bitumikatolle ja sitten PVC-katolle löytyy myös eri jalka. Ja se, että siellä on eri jalka sen takia, että se ei reagoi sen PVC-katteen kanssa. Ja tosiaan sitten ensimmäinen vaihe, missä tarvitaan työkalua, on se, kun nämä kiskot kiinnitetään toisiinsa. Eli tämä on ensimmäinen vaihe, missä tulee sitten 8 millin pultti ja siinä on tuommoinen T-pultti, millä se kiinnitetään. Eli ensimmäinen vaihe, missä tarvitaan työkalua, kun tätä järjestelmää asennetaan. Sitten jos tehdään tuommoinen eteläasennus niin sanotusti, niin sitten löytyy siihen eri paneeleille eri kokoisia takalevyjä, mihinkä sitten kanssa tarvitaan työkaluja ja ne pitää tuommoisella 6 millin pultilla sitten kiinnittää sinne jalkoihin. Eli se on sitten toinen työvaihe, missä tarvitaan jo työkalua. Tosiaan sitten löytyy aika laajasti erilaisia lisäosia, eli sieltä löytyy kaapelihallinta, siitä puhutaan vähän lisää, ja sitten nämä tavallaan kiinnitys- ja perustuslisätarvikkeet, mitä löytyy. Ja sitten löytyy painoille lisätelinettä ja sitten päätysuojat sen tuulen estämiseksi. Ja no tosiaan tässä on tämä käyty läpi tätä, että sitten kun niitä painoja tulee, niin tosiaan niitä voidaan laittaa tämmöiset ballast carrierit, minkä päälle niitä pystytään latoon niitä painoja tällä pitkittäin sinne alle. Mutta kuten mainitsin, niin voi projektikohtaisesti myös tehdä semmoista suunnittelua, että lisää noita kumijalkoja, joiden päälle niitä lisää, niin tavallaan saadaan myös sitten pistekuormaa vähennettyä ja se on myös monesti voi olla aika kustannustehokas. Mutta se on sitten semmoista
koulutusta ja kehitystä myös, jos haluaa siihen paneutua enemmän. Ja sitten tosiaan Van der Waal sieltä saa niitä laskelmia. Sitten kun puhuin tuosta pistekuorman vähentämisestä, eli se, että kun ollaan niin kuin painollisissa järjestelmissä, niin se pistekuorma voi nousta jossain tapauksessa korkeaksi, ja jos sitä tarvii, kohteessa on vaatimukset, että rakennesuunnittelija sanoo, että se ei kestä sitä pistekuormaa, niin sitten sitä pystytään pienentämään. Eli sinne lisätään tämmöisiä kumitassuja sinne järjestelmän alle, ja tässäkin taas ne ei tule millään tavalla koko matkalle, vaan niitä laitetaan tuonne tiettyihin pisteisiin, niin taas se pysyy se vedenkulku siellä katolla esteettömänä. Ja jo yhden tämmöisen jakajan lisääminen, niin se pienentää huomattavasti tuota pistekuormaa, eli saadaan aika pienelläkin muutoksella sitä pienennettyä. Ja näistä kumiosista on hyvä mainita se, että Van der Waal on myös niin kuin ajatellut näissä valmistuksessa ympäristöystävällisyyttä, eli nämä kumiosat on tehty kierrätetyistä renkaista. Sitten sen paneelin tuentaa, eli sieltä löytyy valmiit ratkaisut myös siihen, että saadaan paneeli tuettua keskeltä, eli sinne on etujalka ja takajalka, jos se asennetaan vaakaa, niin mitä ollaan tehty laskelmia, niin se on suht pieni kustannus tavallaan materiaalin osalta lisätä noin ja komponenttina helppo lisätä, niin saadaan sitä taas sitä paneelin kestoa, lumikuorman kestoa lisättyä aika pienillä elkeillä. Ja sitten pystytään tekemään myös tällä vanhalla järjestelmällä tavallaan se, että asennetaan se paneeli pystyyn ja sinne lisätään yksi lisäjalka, jolloin saadaan sitten huomattava kesto sille paneelille. Se on niin kuin yksi elementti, millä saadaan niitä tehtyä. Mutta sitten, koska paneelikoot on kasvanut, ja sitten jos ajatellaan järjestelmän kokonaisuuksien, tosiaan isoissa paneeleissa on monesti se, että ne esimerkiksi kaapeloinnit tulee näistä, on niin kuin plussa ja miinus on täällä paneelin reunoilla, niin ne on hiukan hankalat, voi olla asentaa sitten tuolla esimerkiksi vaakatasoon, niin sitten Van der Waal on kehittänyt tämmöisen MAX-järjestelmä, mikä on tarkoitettu 2-metrisille paneeleille ja yli. Eli esimerkiksi me ollaan toimitettu järjestelmä, mikä on tehty 505 paneelilla, eli saadaan enemmän paneelitehoa, mikä tarkoittaa kokonaisjärjestelmässä vähemmän asennettavia paneeleita tiettyyn tehoon nähden. Ja tässä MAX-järjestelmässä on se etu, eli kun se tulee näiltä pitkiltä sivuilta kiinnitettäväksi se järjestelmä, niin nehän on ne paneelien tavallaan vahvimmat pisteet, ja se on suunniteltu huomioiden se. Eli se on, jos asiakas haluaa tai te haluatte tarjota asiakkaalle niin kuin suurta lumikuorman kestoa, niin tässä on semmoinen järjestelmä, millä se pystytään toteuttamaan. Joo, ja tosiaan se, että se on tarkoitettu isoille paneeleille, ne pystytään jopa sinne 230 kokoiseen paneeliin pystytään asentamaan tuohon maksiin, eli siellä sitten puhutaan jo koko luokista, se 555 esimerkiksi löytyy Longilta meiltä, niin siellä päästään sitten jo aika pienemmällä paneelimäärällä. Tietysti se paneelin käsittely vaatii useampia henkilöitä, mutta saadaan vähemmän paneeleita. Ja tosiaan sen, niin kuin mainitsin, niin tosiaan siellä on ajateltu paljon sitä asennusta ja se, että heillä on kokemusta niin kuin isoista järjestelmistä ja niiden toimituksesta, niin tosiaan lähtee sillä, että kun ne on nostettu sinne, niin sen jälkeen sinne tehdään työpisteet sinne katolle ja sen jälkeen tässä, niin kuin, tässä toisessa kuvassa täällä vasemmalla, niin tehdään nämä jalat käytännössä valmiiksi ja sen jälkeen niitä ruvetaan kelkkoon sinne pitkin kattoa ja näin saadaan tavallaan niin kuin tehtyä sarjatuotantona noin kokoonpanot noista kiinnitysrakenteesta valmiiksi. Ja sitten
sitten yksi asia, mikä isommissa järjestelmissä tulee esiin ja mistä aika paljon on puhuttu myös meillä täällä Suomessa liittyen ehkä tuohon Tukesin tekemään tarkastuksen noista pienemmistä järjestelmistä, monesti sitten isommissa, kun on sitten varmennustarkastusta ja muuta, niin näihin saatetaan puuttua jo siinä vaiheessa, niin tosiaan sitten tämä kaapelihuolto niin sanotusti. Eli Van der Waalilta löytyy valmiit ratkaisut niiden kaapeleiden kuljettamiseen siellä katolla. Eli sieltä löytyy eri kokoisia lankahyllyjä, aina 50 millistä 350 milliä. Eli sieltä löytyy valmiit ratkaisut, millä niitä pystytään siellä kuljettelemaan pitkin kattoa. Ja tosiaan sieltä löytyy kansia niille kaapelihyllyille ynnä muuta. Tietysti löytyy tuommoiset jakajat, jos tarvii jakaa kaapeleita siellä hyllyn sisäpuolella. Ja tässä näkyy, että tosiaan täällä kumijalkakin on suunniteltu niin, että sitä voidaan käyttää jo automaattisesti tämmöisen 50 millisen hyllyn kanssa. Eli me vaan saadaan laskettua siihen jo valmiiksi asennetun jalan päälle ja sitä pystytään kuljettamaan sitä DC-kaapelia siellä pitkin sitä järjestelmää runkoon. Eli aika nopea asentaa, jos on niin kuin ajateltu siihen. Ja sitten tosiaan se, että sitten kun niitä pitää kuljettaa sinne seinustoille ynnä muuta, niin se, että sitten siihenkin on tehty tämmöinen tukijalka, eli minkä kanssa se saadaan sitten nostettua irti sieltä kattopinnasta ja saadaan taas ne kaapelit suojaa ja taas se vesi saadaan kulkeen siellä katolla esteettömästi. Eli ajateltu myös tämä asia, että sinne ei tarvitse mitään kakkosnelosia erikseen rakennella tikashyllyn päälle, vaan se saadaan se lankahylly suoraan kulkeen tämmöiseen blokkien päälle. Eli pystytään suunnittelemaan kokonaisjärjestelmää. Ja sitten ihan niin kuin jokaiselta paneelilta, jokaisen jalkaan saadaan vaan tuolla kiinnitettyä tuommoinen erillinen kaapelituki. Ja sitten lisäksi löytyy tämmöinen erillinen kiinnike, että tuohon paneelin kehykseen saadaan lukittua tuommoinen hampaalla tuommoinen erillinen kiinnike ja saadaan kaapeli pysyyn siinä. Eli ne ei todellakaan roiku siellä katolla. Niistä nyt on paljon ollut puhetta. Ja tosiaan erilaisia variaatioita. Aika pienellä jo käytännössä nämä saadaan lisättyä siinä kokoonpanovaiheessa sinne järjestelmään, että niitä ei tarvitse enää siinä paneelin asennusvaiheessa klikata, vaan kun ne on laitettu kasaan, niin saadaan se asennettua varsin kivuttomasti. Sitten yksi elementti on tietysti takuut ja sertifioinnit, miten tuotteita on testattu. Ja tosiaan on tehty lumi- ja tuulikuormatestauksia, tehty niitä tuulitunnelissa, että saatu niin kuin optimoitua niitä painonmääriä ynnä muita, riippuen siitä rakenteesta, missä se on sijaitsee ja mikä on niin kuin tuuliluokat ynnä muuta. Sitten on tehty korrosiotestauksia, että miten ne niin kuin käyttäytyy ja ruostuuko ne ja hapettuuko ne erilaisissa olosuhteissa. Eli aika laajaa testausta tehty ja tästä kun heidän kanssa keskustelin, niin he ovat varsin ylpeitä tästä testauksesta ja siitä, että he toimii esimerkiksi tuon eurokoodin mukaan ynnä muuta. Ja tosiaan se, että siellä on tehty suolavesitestaukset, tietysti Hollannista tullaan sieltä merenrannalta, niin ne on yksi niin tärkeä elementti, että se korrosio ei vaikuta siihen ja meri-ilmasto on kyllä todella kuluttava ja siihen jos lisätään jotain teollisuuskemikaaleja, niin se voi olla todellakin paha. Mutta tosiaan niitä on testattu, niistä ollaan päästy niin kuin varmuuteen tätä kautta. Ja tosiaan komponentit toteutettu tämmöisellä makisinkillä ja tosiaan se, että ne on saatu huomattavaa
kestoa niin kuin, tämmöisellä tosi suurella korroosiotestauksella. Ja no se, että niin kuin takuupuoleen, mitä Van der Valk tarjoaa, niin heidän vakiotakuunsa on 10 vuotta näille tuotteille, mutta sitä pystyy myös projektikohtaisesti laajentamaan tuonne 25 vuoteen asti, eli he pystyy sen lisätakuun siihen myöntämään. Eli tosiaan se, että järjestelmissä on monesti se, että varsinkin kotimaiset lupaa 30 vuoden takuuta, niin tosiaan tässä on 10 vuoden vakiotakuu, mutta se pystytään myös sitten laajentamaan sinne projektiin. Ja tosiaan se, että kuten tässä näin esitetty, niin täältä löytyy varsin laajat dokumentaatiot ja testaukset erilaisista niin kuin kulutuksista, eli ei ole sen keston suhteen mikään ongelma. Ja sitten mainintana tosiaan, että sieltä löytyy Valk Pro suunnitteluohjelma, mihinkä kaikki voi kirjautua ja pääsee laskemaan sinne järjestelmiä ja suunnittelee. Ja tosiaan me voidaan tässä tarvittaessa avustaa ja järjestää siitä vaikka koulutusta, mutta tosiaan sieltä pystyy esimerkiksi satelliittikuvan pohjalta tekemään layoutin katolle, sinne merkitään oikeat korkeudet, sijainnit, maastoluokat, niin niillä kaikilla on, niin kuin voi olla vaikutusta siihen lähinnä painoon ja miten se niin kuin järjestelmärakenne siellä toteutuu, niin sitä kautta saadaan hyvät laskelmat, ja tosiaan vaikka tämä esitys on nyt ollut englanninkielinen, niin se, että sieltä saadaan suomenkielinen raportti ulos, minkä voidaan sitten suoraan antaa vaikka sen loppuasiakkaalle tai käyttää rakennusta suunnittelijalla ja tarkistuttaa ne painot ynnä muut, että ne ei aiheuta siellä ongelmia. Eli varsin laadukas työkalu, ja siitä on nyt tulossa tosiaan uusi versio, mihinkä toi Max-järjestelmäkin sitten tulee. Ja varsin mielenkiintoisia kehityksiä. Eli tosi hyvä työkalu, jos haluaa niin kuin katsoa vähän, että millaista suunnittelua siellä on. Mutta tosiaan me avustetaan tässä. Joo. Onko tässä vaiheessa tullut jotain kysymyksiä, niin niitä voi joko sanoa tai sitten laittaa tuonne chattiin, että jos on jotain kysyttävää. Jos ei, niin jatketaan sitten tuotantomallinnukseen. Tuolla on jo paljon asiaa kiinnitysjärjestelmistä, ehkä tuotantomallinnukset tulee siitä, että sitten tuo kiinnitysjärjestelmä ja sen niin kuin kannattavuus, miten se liittyy tähän. Hei, mulla voisi olla kysymys siihen edelliseen liittyen, eli Mikaela Holmström tässä Raseporin Energialta. Siinä kun oli nuo tuet siinä niin kuin paneelien pitkällä sivulla, niin onko ne tuet, noi katot on harvemmin niin kuin ihan tasaisia, niin onko ne tuet niin kuin jotenkin, siis ne on tietyn mittaisia varmaankin, että niitä ei pysty niin kuin pidentämään tai sillä tavalla, niin kuin, että riippuen siitä, että millainen profiili siinä katolla on, kun siinä on noi sadevedelle niin kuin niitä vähän niin kuin epätasaisuuksia, niin jos osuu sellaiseen, niin... Tarkoitatko noita keskitukia vai... Joo, juuri ne keskituet, joo, kyllä. Joo, niissä on jonkin verran säätövaraa kyllä löytyy. Okei, joo. Eli niissä on pienet niin kuin säätövarat kyllä, että miten niitä saa säädettyä. Joo, eli sen takajalan osalta niin siellä on muutama erillinen niin kuin kiinnityskohta, ja tosiaan sitten se on semmoinen vähän viiste, eli se löytää kyllä siitä oikean kohdan. Eli siitä on ehkä alle 10 tai niin kuin 10 senttiä säätövaraa, mutta kuitenkin sitä löytyy. Joo, mutta 10 senttihän on aika paljon. Joo. Hienoa, kiitos. Joo, hienoa, kiitos. Joo. Joo, sitten tuotantomallinnuksia, ja tähän otin vähän myös tämmöistä muuta ajatusta tosiaan siitä, että miten sen vaikuttavia tekijöitä siihen kohteeseen on ja miten se ehkä niin kuin isommissakin kohteissa näyttelee, että tosiaan
näissä isommissa voimaloissa niin siellä saattaa tulla se kohteen liittymäkoko ja mikä se verkkoyhtiön rajoitus on niin kuin vastaan, ja se voi vaikuttaa siihen mitoitukseen huomattavastikin, että jos sinne saadaan asentaa 100 kilowattia ja ilman liittymän suurennusta, niin sitten se on ehkä järkevä tehdä niin, koska monesti sitten, jos liittymää lähdetään kasvattaa pelkästään tästä syystä, niin se voi olla kustannusten kannalta ei ole niin järkevää. Sitten tietysti yksi iso asia on keskus, mikä siellä on siellä järjestelmässä, mikä on esimerkiksi sen keskuksen oikosulkuvirrat ja ne, että paljonko ne kestää sitä kytkentätehoa, mikä on niin kuin huomioitava tekijä. Sitten tietysti se, että mikä se on se asennukseen käytettävä tila, että se, että voihan olla suht niin kuin pienikin rakennus, missä voi olla aika korkea kulutusprofiili, mutta sitten se asennukseen käytettävä tila on aika pieni, niin se, että miten sitä saadaan niin kuin mahdollisimman tehokkaasti hyödynnettyä. Ja tosiaan niin kuin mainitsin jo, se kulutusprofiili on sitten yksi, että miten sitä niin kuin saadaan kehitettyä. Ja tässä nyt sitten vähän niin kuin ajatuksia siitä, että miten tässä nyt on tehty näitä laskelmia ja muuta, niin että onko se nyt sitten autuaaksi tekevää, että ne paneelit asennetaan vaan sinne etelään, että voisiko siihen olla jotain myös muita vaihtoehtoja ja miten se niin kuin näyttäytyy kokonaiskuvassa. Niin tosiaan se, että ehkä tämä on semmoinen asia, mikä saattaa, ja on teilläkin varmaan niin kuin kohteissa tullut esille, että siellä ei välttämättä osata niin kuin verrata niitä, että mitä asioita siellä lähdetään vertailemaan näissä kohteissa. Että tosiaan monesti, niin kuin jos tuotantoa verrataan, niin se kilowattituntia per kilowattipiikki on se niin kuin aika määräävä tekijä, mitä siellä niin kuin katsotaan siinä vertailussa. Mutta sehän ei ainakin ihan kerro kaikkea. Ja sitten tosiaan, niin kuin mainitsin, että tosiaan se asennustila on pieni, niin sitten yksi vertailukohta on se, että paljonko niitä kilowatteja pystytään asentamaan neliölle, paljonko sieltä saadaan niin kuin sitä hyötysuhdetta, jos tila on rajattu. Ja sitten ihan, että mikä on niin kuin euroa per kilowattipiikki tai wattipiikki, ja sitten myös se sitten tavallaan paljonko se tuotettu energia maksaa sillä asennustavalla, eli paljon se euroa on kilowattitunnilta vuodesta tai 10 vuodessa. Sitten miten se päiväkohtaisen tuotannon erot menee? Nyt puhutaan nimenomaan siitä, jos asennetaan paneelit pelkästään niin kuin etelään tai sitten tehdään itä-länsi-asennusta. Niin tosiaan sehän tämmöinen niin kuin karrikoitu käyrä on se, että tosiaan sieltä eteläasennuksella saadaan huipputuotto paljon korkeammasta tuossa keskipäivän aikana, mutta sitten itä-länsi-asennuksella saadaan niin kuin lisää sitä tuottoaikaa sinne aamu- ja iltapäivää. Ja tässä tullaan siihen, että jos se kohteen kulutusprofiili on sellainen, että siellä on tasaisesti koko päivän sitä kuormaa ja kulutusta, ja se, että ehkä tämmöisissä isommissa kohteissa saattaa olla jopa niin, että se mitoitus tehdään sillä lailla, että aurinkopaneelijärjestelmällä ei edes yritetä kattaa sitä koko kulutusta, vaan se on vain yksi elementti siinä niin kuin, tuotantolaitoksen tai liiketilan sähköhankinnassa, millä saadaan sitten niin kuin osa kulutuksesta niin kuin stabiloitua sen hinta. Niin jos se tosiaan on tasainen tuotanto koko päivä, niin sitten yksi vaihtoehto voi olla se itä-länsi-asennus. Eli saadaan hiukan pitempää tuottoaikaa jo sieltä aamusta ja iltaan, niin saadaan se mahdollisimman niin kuin tehokkaasti hyödynnettyä. Ja tässä kohtaa, kun puhuttiin tuosta kulutusprofiilista, niin tullaan siihen niin kuin inverterin asemaan nyt tässä mainittaakseni. Eli tavallaan puhutaan paljon inverterin ylimitoittamisesta, mutta ylimitottaminen on mun mielestä väärä termi, jos se tehdään noudattaen standardia, eli huomioiden paneelien lämpötilakertoimen, tai sitten jos ei sitä ole käytettävissä, niin käytetään sitä 1,2 kerrointa, mikä standardissa on mainittu siinä stringisuunnittelussa.
Ja se, että jos se paneeli tai inverterin valmistaja tavallaan lupaa sen toiminnan sille, että jos se on tehty se stringisuunnittelu oikein, koska isommissa invertereissä harvemmin on sitten mainittu tarkkaan sitä wattimäärää, kuinka paljon sinne saadaan laittaa sitä paneelikapasiteettia, niin se tulee tavallaan sen trackereiden ja sen stringin mitoituksen myötä. Ja monesti se saattaa olla jopa esimerkiksi Crowatin osalta se voi olla jopa 2 se kerroin. Niin se inverterin ylimitottaminen, niin siinä mielessä on väärä sana. Jos se tehdään oikein, niin se ei ole ylimitotettu, vaan se on parannettu sen hyötysuhdetta. Ja sehän mitä inverteri tekee, jos paneelituotanto on suurempi, mitä inverteri antaa ulos, niin inverteri tekee niin sanottua clippingia. Se ei sammu, se inverteri, vaan se jättää, tavallaan tuottaa se, että jos on 100 kilowatin inverteri ja sieltä tulisikin 120 vaikka 110 wattia paneeleilta, 110 kilowattia sieltä paneeleilta, niin sitten se jättää sen 10 kilowattia vaan tuottamatta ja se lyö sen 100 kilowattia sieltä inverteristä pihalle. Ja se, että jos on tehty se DC-AC-suhde korkeammaksi, eli paneeleita on enemmän kuin kertoimena isompi kuin mitä inverteri on, niin saadaan hyötysuhdetta nimenomaan niissä matalan valoisuuden ajanjaksoissa. Eli saadaan nostettua sitä tuotantoa täällä kun aamupäivästä ja iltapäivästä, kun valotaso on heikko, kun sitten keskipäivällä, niin sitten se on korkea, mutta se voi olla aika pientä se ajallisesti, mikä se on se ajanjakso. Eli se saadaan hyötysuhde siitä, eli saadaan niin kuin tavallaan aamu- ja iltaan sitä tuotantoa myös lisää sitä kautta. Ja tämä toimii niin etelä- kuin itä-länsi-asennuksessa periaatteessa tämä, käytän nyt sanaa ylimitoittaminen, mutta niin kuin voisi sanoa, että hyötysuhteen parantaminen. Ja tässä nyt on simuloitu, mitä se niin kuin tarkoittaa. Eli tässä on nyt paneeliteho on 68 kilowattipiikkiä, ja nämä on asennettu käytännössä 2 lappeelle tämä simulaatio tehty. Ja nämä on 34 kilowattia on niin kuin kummallakin lappeella, ja tässä kallistus on vähän korkeampi tässä simulaatiossa, käytännössä 25 astetta on niin kuin molempien lappeiden summa. Ja 40 kilowatin inverteri, eli se on 170% on toi DC-AC-suhde, eli aika korkea. Ja sitten kun miettii, että meneekö sitä hukkaan sitä energiaa sitten kuinka paljon, jos se on tehty näin korkealla, niin tässä on simuloitu virtaa, ja se, että tässä on vuotuinen käyrä, niin jos se vuoden aikana se tekee sitä clippingia, eli se inverteri tavallaan pystyisi tuottamaan enemmän, paneeleita tulee enemmän, mitä inverteri pystyy tuottamaan, niin se on tässä simulaatiossa 0,5% vuoden aikana, mitä tavallaan siitä on. Ja sitten kun päästään siihen, että jos on korkea se suhde, niin tosiaan kuinka paljon siitä on saatu tuotantohyötyä niihin matalamman valon ajanjaksoihin. Ja tämä on mun mielestä ihan semmoinen, oli ihan mielenkiintoinen katsoa, kun esimerkiksi yhdellä inverterivalmistajalla oli tämmöinen avoin kanta niin kuin invertereistä, mitä on asennettu, ja sitten kattelin niitä kohteita läpitte ja niiden mitoituksia, ja kun siellä oli niin kuin tuotantokäyrät, niin siellä ei missään kohteessa ollut inverteri tehnyt tätä clippingiä. Eli tavallaan siellä oli jäänyt aika paljon niin sanotusti löysää. Siinä pystytään säästämään jonkin verran, mutta ehkä tullaan siihen, että jos se inverterin mitoitus on hyvinkin rajallinen, tai se, että siellä liittymäkoko tai keskus tulee vastaan, niin silloin se pitää niin kuin optimoida se tuotanto, paljon sieltä otetaan pihalle, ja sitten se tarkoittaa sitä, että tämmöisellä DC-AC-suhteella saadaan parannettua sitä tuotantoa, eli saadaan enemmän paneeleita, ja sitten päästään niihin heikomman valon ajoissa, tai heikomman säteilyn ajoissa saadaan sitten niin kuin parempaa tuotantoa sillä suuremmalla paneelimäärällä. Jos se on tehty
noudattaen standardia ja valmistajan ohjeita. Joo, mutta sitten tässä tehty 2 simulaatioa. Mä oon täällä, istun Kotkassa, niin mä oon käyttänyt tässä tapauksessa nyt tämä on Kotkan Starkki tämä katto, että en tiedä, mun mielestä satelliittikuvien perusteella siellä voi valaa, että jos on kiinnostunut tarjoamaan, niin tässä on valmiit laskelmat sinne. Mutta tosiaan vähän näistä eroista, että tosiaan tässä on käytetty samaa paneelimäärää, sama teho, eli tässä on nyt vähän reilu 120 kilowattipiikkiä on niin paneeliteho, ja tässä on nyt toi suhde on 1,2, eli 120% DC-AC-ratio. Niin tavallaan se, että paljonko ne tuotannon erot sitten on, eli nyt on tehty ero, ja jos käytetään niin kuin vertailuna sitä, että onko se kilowattituntia per kilowattipiikki, niin tosiaan tässä tapauksessa se eteläasennus antaa 874,5 kilowattituntia per kilowattipiikki, ja sitten mä sanon nyt megawateissa, eli 105,3 megawattituntia on niin kuin vuotuinen tuotanto. Ja sama paneelimäärä asennettuna itä-länsi-asennuksella. Ja tässä tapauksessa se, että jos se on se 10 asteen kulma siinä paneelijärjestelmässä, niin se itse asiassa ei vaikuta ihan niin paljon. Se saadaan sitä aamupäivään pikkasen enemmän ja iltaisen päivään pikkasen pitemmälle sitä korkeampaa tuotantoa. Ja tosiaan, jos verrataan nyt, no nyt tuossa oli väärä termi, mutta tosiaan jos verrataan pelkästään sitä kilowattituntia per kilowattipiikki, tässä onkin jäänyt mulle vuosi tänne, niin se on niin kuin 50 kilowattituntia pienempi. Eli se on niin kuin, jos verrataan pelkästään näitä arvoja, niin se voi näyttää aika isolta se ero. Mutta vuosituotannossa niin aika maltillisesta erosta puhutaan. Ja se, että taas muistetaan se päiväkohtaisen tuotannon ero, eli itä-länsi-asennuksella saadaan pikkasen sinne aamupäivään ja iltapäivään enemmän sitä tuotantoa. Ja tosiaan toi 10 asteen kulma, niin se on suht matala, mutta sillä saadaan sitten vielä se keskipäivän aurinko talteen kummaltakin lappeelta. Ja sitten vaan niin kuin, sit vertailuna vähän sitä, että kun oli myös, mainitsin tuossa, käydään tuo kustannusvaikutus vielä myöhemmin tuostakin kohteesta läpi, mitä se tarkoittaa, mutta se, että näkee vaan, että paljonko ne erot on, että no loppujen puhutaan kokonaisuus aika pienistä eroista. Sitten jos on, tosiaan puhuin siitä, että jos se alue on tietyn kokoinen, ja nyt tässä on tämmöinen 20x20 alue, että paljonko sinne mahtuu paneeleita asentaa, että jos se tila on rajallinen. Niin tavallaan eteläasennuksella sinne saadaan 65 kilowattia, ja sitten jos tehdään itä-länsi-asennus, niin saadaan 100 kilowattia. Ja siellä tässä tapauksessa niin puhutaan paljon pienemmästä erosta jo tuossa kilowattitunti per kilowattipiikki erotuksessa. Ja tässä on tietysti muistettava se, että paneelimäärä on huomattavasti isompi, eli siellä niin kuin teholuokat on ihan eri. Eli jos se tila on rajallinen, niin jos sitä halutaan optimoida, niin sitä pystytään tekemään tällä tavalla. Sitten tämä on tämä sama 20-20-alue. Ja mistä tämä 20x20-alue tulee, niin se, että tosiaan tuo pelastuslaitosten yhteistyöverkosto, niin heiltä tuli suositus, että tasakattojen paneeli- ja asennusalueet olisi 20x20 ja siellä olisi sitten kulkuvälit olisi sitten niin kuin pelastusviranomaisia varten. Mutta se on heiltä suositus. Mutta se on semmoinen dokumentti, mikä kannattaa lukea. Siellä oli ihan muutenkin hyvää informaatiota. Ja tosiaan tässä nyt sitten, tämä on se sama järjestelmä, on laskettu siihen niin kuin painoa ja mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja nyt muistetaan kuitenkin, että puhutaan tässä itä-länsi-asennuksessa on 40 kilowattia enemmän paneelitehoa asennettu ja sitä kautta se järjestelmä on isompi. Ja sitten mitä tässä esityksessä nyt nämä pistekuormat, niitä ei kannata pelästyä, koska ne on laskettu tavallaan niin kuin kovimpien tuuliolosuhteiden mukaan. Eli joka tapauksessa, jos niin kuin
paneelimäärä on huomattavasti suurempi, niin silti se kiinnitysjärjestelmä ja tarvittavien painojen määrä on huomattavasti pienempi itä-länsi-asennuksessa, jos puhutaan pelkästään tämmöisestä alueesta, mikä on sijoitettu maksimimäärä paneeleita. Niin siellä päästään pienempään pistekuormaa ja tavallaan jos asennettaisiin sama määrä paneeleita kuin niin kuin etelään ja itälänteen, niin se on huomattavasti pienempi painomäärä. Johtuen siitä, että se rakenne on sellainen, että se tuulen vaikutus on minimoitu. Eli tosiaan, niin kuin mainitsin aikaisemmin, niin ei niitä painoja tai sitä järjestelmän kiinnitystä tarvita minkään muun kuin tuulen takia. Ja tosiaan se, että se itä-länsi-asennus, niin se on rakenteelta jo semmoinen, että se saadaan sitä tuulen rasitusta kompensoitua. Sitten lisää mallinnuksia, ja tässä nyt on sitten vähän mallinnettu ja vertailtu sitten semmoista kohdetta, tämäkin on täältä Kotkaasta tehty, tämä on Kotkan K-raudan katolle suunniteltu, kun se oli sen suuntainen rakennus, että tavallaan todennäköisesti siellä on kaadot vähän semmoisia, että ei sitä nyt viitti sitä järjestelmää ihan suoraan tuohon etelään suunnata, vaan sitten se aika luontaisesti tulisi johonkin hieman epäedullisempaan suuntaan. Eli tässä nyt on paneeliteho 86 kilowattipiikkiä ja DC-AC-suhde on 120, mitä nämä mallinnukset on tehty. Ja tosiaan nyt tässä ekassa versiossa, että tosiaan tämä simulaatio, niin tähän lisää vaan sitä niin tietoa, että miten ne olisi järkevää asentaa sinne. Ja tosiaan simulointia käytetään niin työkaluna sen suhteen, että paljon sieltä halutaan niin tuotantoa ulos. Niin tässä on nyt sitten suunnattu paneelit tuonne niin lounaan suuntaan, kaikki samaan suuntaan. Ja siellä saadaan sitten tosiaan tämmöinen melkein 72 megawattituntia tuotantoa vuositasolla ulos. Ja 834 on kilowattituntia per kilowattipiikki. Sitten kaakko. Tässä vaiheessa voi sanoa, että tämä on tavallaan, niin kuin jos verrataan pelkästään kilowattituntia per kilowattipiikki, niin tämä on paras näistä kaikista vertailumuodoista. Ja tosiaan saadaan tuo 84 megawattituntia. Eli kuitenkaan ne erot ei ole miten ihan massiivisia, jos puhutaan niin tuosta vuosittaisesta tuotannosta. Ja jos se tosiaan se mitoitus tehdään näissä kohteissa sillä, että tavallaan se menee kaikki käytännössä omaan käyttöön, mitä näistä tulee, se on ihan hyvä. Sitten yksi versio, missä sitten osa paneeleista on laitettu tuonne lounaaseen ja osa kaakkoon, eli puolet ja puolet näistä paneelikentistä. Niin silloin päästään 8 tai 73 megawattituntia. Ja sitten ajatellaan sitä vuorokautista tuotantoa, niin tässä saadaan pikkasen niin kuin pitempi se käyrä. Eli se ottaa aamulla ja illalla, mutta se katkaisee sen sitten siinä vaiheessa, kun suunnat muuttuu. Mutta halusin ottaa tämänkin tähän vertailuun ihan vaan, että näitä näkee näitä eroja. Mutta sitten tehdäänkin tuommoinen itä-länsiteline, eli silloin paneelit menee karkeasti koilliseen ja lounaaseen, eli ollaan vähän niin kuin epäedullisessa suunnassa, niin täällä sitten päästään 70 megawattituntiin. Eli taas puhutaan aika niin kuin pienistä eroista. Nämä on kaikki vielä koostettu. Mutta tässä tosiaan on sitten, näkyy täällä paneelirivit asennettu tällä koilliseen ja lounaan suuntaan. Ja sitten, mikä ehkä voi olla asennuksen kannalta mukavampi, niin sitten on tehty tämmöinen niin kuin kaakkoluode, eli toi osoittaa jo aika pohjoiseen. Mutta kyllä sieltäkin silti simuloinnin avulla päästään 70, melkein 71 megawattituntiin, eli puhutaan aika marginaalista eroista. Eli tässä on nyt vielä koosteena nämä kaikki, ja tässä nyt sitten niin kuin paras tuotto oli se, että ne paneelit olisi kaakkoa,
Ja sitten jos tehdään niin kuin tuolla itä-länsi-asennus tavallaan, niin niistä versioista paras oli toi Kaakko-Luode, ja siellä ollaan sitten niin tuossa 70 megawattitunnissa. Eli käytännössä vuotuinen ero sille tuotannolle on tuommoinen 3500 kilowattituntia. Eli puhutaan tuommoisessa isossa kohteessa kuitenkin suht pienestä erosta. Mutta sitten kun käydään läpi hiukan kustannusvaikutuksia, ja näissä kustannuslaskelmissa on käytetty vain tämmöisiä laskennallisia arvoja. Ainoa tavallaan niin kuin faktinen arvo on se, että laskettiin niin kuin vertailuna tähän järjestelmään ihan niin kuin kiinnitysjärjestelmän ero. Ja se on ainoa asia, millä niin kuin, mikä tavallaan niin kuin, mikä on niin kuin erotus näissä järjestelmissä. Niin tosiaan otetaan tämä Sanan karvareilu 120 järjestelmä, eteläasennus ja itä-länsiasennus. Eli saman verran paneeleita, itä-lännessä tuotanto pikkasen heikompi, mutta sitten jos tehdään tämmöinen niin kuin karkea kustannuslaskelma, ihan mielelläni kuulisin sitten kommentteja näistä. Mä nyt olen käyttänyt tässä, että se voi olla se tässä tapauksessa hinta mitä vaan, mutta tässä nyt on käytetty tavallaan hankintahintana 1,2 kerrointa. Ja se, että jos se on se etelään asennettava järjestelmä, se saataisiin tuolla 1,2 kertoimella, ja se olisi toi 144 000 ja rapiat päälle. Ja sitten se, että paljonko se tuottaa. Ja mä laskin siihen sen, että paljonko se tuottaa 10 vuodessa. Ja sitten tavallaan se toi euro per kilowattitunti on se, paljonko se tuotetun sähkön kustannus on siinä 10 vuodessa. Eli tämä on myös semmoinen, en tiedä kuinka paljon te olette käyttänyt, mutta tämä on mun mielestä semmoinen laskentatapa, mikä toimii isoissa kohteissa ja sitten ehkä niin kuin myös pienemmissä kohteissa tavallaan se niin kuin kannattavuuden arvioimiseen. Eli paljonko se tuotetun sähköhintaa. Ja tosiaan se, että jos se saadaan se järjestelmä halvemmalle, niin sehän muuttaa tätä. Mutta tässä nyt vaan käytetään laskennassa sitä, että paljonko se hintaero. Eli jos se saadaan 1,2 per wattipiikki, se etelään asennettu järjestelmä, ja jos ainoa erottava tekijä on se, että paljonko se kiinnitysjärjestelmä on halvempi itä-länsi-asennuksessa, niin paljonko se tulee, tavallaan se sähkön hinta on sitten niin kuin 10 vuoden ajanjaksolla. Eli paljon se tuotettu sähkö maksaa 10 vuodessa. Niin vaikka se tuotanto on vähempi ja ainoa erottava tekijä on se, että paljonko se kiinnitysjärjestelmä on halvempi itä-länsi-asennuksessa, niin tavallaan se kustannus sille sähkölle, jos se tuossa eteläasennuksessa on 0,3, 137, niin se onkin tuossa itä-länsi-asennuksessa 136. Eli se tuotettu sähkö on halvempaa sille itä-länsi-asennukselle, koska se on oikeasti varsin merkittävä se ero siihen asennustapaan. Saati se, että ei ole huomioitu sitä, että siellä on vähemmän painoja ja mahdollisesti niin kuin asennustyössä saatetaan säästää ynnä muuta, olla nopeampi. Niin jos ainoa erottava tekijä on se pelkästään se kiinnitysjärjestelmän ero, paljon se on niin kuin laskennan, tai tässä tapauksessa se laskettiin meillä tuonne niin kuin hinnastoon ja käytetty nyt, laskin tähän käytännössä alvillisen hinnan, niin se on niin kuin tämmöiseen vertailuun. Niin puhutaan ihan merkittävästä säästöstä. Ja tavallaan se tuotettu sähkö on halvempaa, vaikka sitä tuottaa vähemmän, niin silti se kustannus on halvempi. Ja tämähän on semmoinen tapa esimerkiksi, miten ymmärtääkseni on, niin kuin jos PPAta lasketaan, niin tämähän on se perusta sille. Eli jos tuo järjestelmä saadaan halvemmalla ja sitten se, mitä se tuottaa, niin lasketaan sille sähkölle kustannus. Ja jos laskelmaa niin muutetaan, että se laitetaan
10 vuotta tai 15 vuotta tai 20 vuotta, niin sitten saadaan vielä tavallaan se tuotetun sähköhinta halpenee. Ja se on mielestäni myös isommissa ja pienemmissä kohteissa semmoinen hyvä tapa laskea, että paljonko se on, niin siihen saa semmoisen niin kuin suhdeluvun, että onko se nyt kallista vai ei. Joo, ja tosiaan ainoa ero on tuo kiinnitysjärjestelmä. Sitten kun oli noita vähän epäsuotuisia suuntia, miten niitä asennetaan, ja tosiaan jos otetaan nyt taas tämä kaakko, mistä saatiin enonte ja sitten kaakkoluode, ja tosiaan taas ainoa erottava tekijä on se, että jos lasketaan se kustannus, tämä on nyt laskennallinen ja tämä perustuu edellisen laskelman niin kuin, wattipiikkihintoihin, paljon se kiinnitysjärjestelmä maksaa. Niin jos se erotus sille järjestelmälle on tämän kokoisessa, siinä 886 kilowattipiikkisessä järjestelmässä, sen kiinnitysjärjestelmän hintaero, toikin noinkin on laskettu vero, niin se on niin kuin 7 tonnia. Ja jos se tavallaan tuotannon eron vuositasolla on tuo 3500 kilowattituntia, ja sille lasketaan vaikka 12 sentti hinta per kilowattitunti, niin se on melkein 430 vuodessa. Niin tavallaan sillä tuotannolla, mikä saadaan sieltä vuotuisesti enemmän siinä tai eteläasennuksella. Että jos se itä-länsi-asennus on 7 000 € halvempi, niin siinähän menee 16 vuotta, että se on maksanut tavallaan niin kuin itsensä takaisin. Ja sitten jos tehdään sama laskelma perustuen siihen, että paljonko se tuotetun sähköhinta on tavallaan, paljonko se maksaa, kun sä tuotat sähköä sillä voimalalla, niin sitten tämmöisellä karkealla laskentatavalla, niin se on tuossa kaakkoasennuksessa 139 ja itälännessä 136. Niin se, että kun järjestelmät on kokonaisuuksia, niin se, että jos vertailuarvoina käytetään vain tiettyjä arvoja, niin se voi vähän niin kuin suventaa sitä vertailua. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä välttämättä kaikki loppukäyttäjätkään ei osaa ajatella. Mutta tämmöinen. Ja tosiaan nämä nyt on niin kuin ihan hypoteettisia hintoja, että näissä mä olisin voinut käyttää vaikka 4 € wattipiikki tai jotain muuta, mutta tosiaan käytän tuommoista suht realistista, mitä on. Ja tosiaan tässä ei ole huomioitu mitään tukia eikä mitään, niin ne on sitten asia eriksensä. Vaan tässä on vaan tarkoitus, niin kuin oli vertailla se, että pelkästään kiinnitysjärjestelmän ero ja se hintaero, vaikutus järjestelmärakenteeseen, niin voi olla ihan merkittävä. Ja siihen kokonaiskannattavuuteen. Joo. Mutta oliko tuosta edellisestä tavallaan kysymyksiä ja herättikö se mitään ajatuksia? Onko vähän tämmöistä vuoropuhelua voisi tässä kohtaa käydä, että miltä se on niin kuin, miltä noi näytti tuolla tavalla. No, jos ei tässä halua, niin voi vaikka soittaa, että olet Kalle laskenut ihan päin honkia, että tarkista laskelman, mutta ehkä tämä herätti jotain ajatuksia siitä, että mikä voisi olla se asennustapa. Et esimerkiksi tosiaan kun toimitaan Ruotsissa ja ollaan toimittu paljon, niin siellä itse asiassa suurin osa niin kuin isommista voimaloista, niin ne tehdään itä-länsi-asennuksella, nimenomaan näistä syistä. Mutta tosiaan sitten mainita siitä, että tosiaan, niin kuin tässä nyt on vähän käyty, niin tehdään noita tuotantolaskelmia, painolaskelmia ynnä muuta meidän teknisessä tuessa ja avustetaan siinä tarvittaessa, jos halutaan, niin kuin, ei välttämättä omat resurssit riitä tai haluaa keskittyä enemmän myyntiin tai asentamiseen, niin me voidaan tehdä näitä laskelmia ja sitä kautta helpottaa teidän elämää ja tarjota niin kuin valmiit ratkaisut
näihin kohteisiin, mitä tarvii. Että se, että jos on niin kuin vaikka aikaisemmin tehnyt pienempiä asennuksia ja haluaa laajentaa isoon, niin tosiaan meidän teknisen tuen kautta sitten saadaan apua näihin ja saadaan katsottua, että millaisia projektikokoonpanoja ja millaisilla komponenteilla lähdetään rakentamaan näitä järjestelmiä, kun sitten kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mutta se on meidän teknisen tuen tarkoitus ja siinä me ollaan varsin hyviä. Sitten onko kysymyksiä? Aika lailla kovaa tykitystä ja kalvosulkeista, mutta onko tässä vaiheessa kysymyksiä, kommentteja, risuja, ruusuja, että jos kokee, että on tästä webinaarista saanut jotain positiivisia ajatuksia tai laittanut miettiin tiettyjä tapoja, niin olisi ihan mukava kuulla. Voi laittaa chattiin tai voi sanoakin ihan huutaa tänne, että mitä mietteitä. Veikko Hyry Solarvoimalta täältä tervehdys. No moikka. Cool. Mulla ainakin tuli tuosta Vandervalkin sitä, että niitä tassuja lisäämällä voi niin tehdä sitä kivikuorman jakoa, eli saa enemmän sitä kivilastia, niin siitä oli ihan hyvä, että siinä on aika paljon vähän niin pystyy pelaamaan sitä, mitä se sitten todellinen kustannus on että Joo. Ei tarvitse aina ottaa niitä kivikiskoja sinne. Joo, se on ihan tosiaan ollut semmoinen Vanderwagen, että millä sitä saadaan sitten säästettyä. Että siinä on monta hyötyä. Että se on itse asiassa se kumitassu, se on aika edullinen ja tosiaan siinä on se hyöty vielä se, että saadaan sitä pistekuormaa sitten jo tavallaan luontaisesti sitä kautta pienennettyä. Niin se on yksi tapa tehdä sitä. Että mielellään käydään siitä vaikka erikseenkin sit tarvittaessa keskustelua, että millaisia kohteita on. Ja sitten toinen oli se, muutama kohde on tullutkin semmoinen, mistä pitää sitä painolastia jakaa, niin me ollaan tehty ehkä väärällä systeemillä, kun me ollaan lisätty vain niitä tassuja. Tai ei ole väärä, mutta periaatteessa varmaan parempi olisi ollut tehdä niillä painonjakotassuilla, niillä eri tassuilla. Joo, se on aika simppeli kumirakenne, vaan se on semmoinen kumilätkä. Onko se edullisempi mitä se normitassu? Saattaa se vähän olla jopa, ei ihan hirveästi, mutta siinä on kuitenkin sit se hyötysuhde, että se siihen normitassuun verrattuna niin se pinta-ala, mikä koskettaa tavallaan kattoa, millä se jaetaan, niin se nousee niin paljon suuremmaksi, että tavallaan se hyöty tulee kyllä siinä. Okei, no niin. Loistava homma. Ei mulla muuta. Kiitoksia tästä. Joo, kiitos kommenteista. Onko muita rohkeita, ketkä haluaa muutaman sanan kommentoida tämän tyyppisestä koulutuksesta? No ei, eikä sitten pidetä piinassa enemmän. Niin tosiaan mun puolesta kiitos tästä koulutuksesta ja tosiaan seuratkaa senergia.fi kautta koulutukset, millaisia koulutuksia siellä on tarjolla. Ja tosiaan se, että noi Huawei Roadshow-kiertueet on, niin niihin vaan rohkeasti ilmoittautuu sieltä, että ne on maksuttomia tilaisuuksia, missä saadaan hiukan oppia niistä tuotteista. Niitä suosittelen kyllä ilmoittautua. Mutta kiitoksia tässä vaiheessa ja ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa.